Az arra szól, hogy hey, hey, sketáncs! Angyja, sketáncs! Tässä saunaniinissä, hei! Mulla tässä tämmönen linnukoira, joka ottaa pentuja, ei oota enää. Se on poikakoira. Tässä tanhopallo, hei! Minun karvamato on vähän lonsano, niin on minäkin, että ei ole korona, mutta kuitenkin maskit voit panna päälle, pestä kädet ja kaikkia semmosia, että aika on korona-aika ja ei saa harata ketään ja turvavälit ja kaikkia tämmösiä.